on täällä hauskaa vietää ratsia. On ilo antaa sulle sakkoja. Kasvut pysäyttää, mitä se virkistää, on tässä sun matkas pää. On kilpa puhalluta juoppoja, me oomme teidän sinivuokkoja. Ilme saa nirroittaa, mitä se virvoittaa, jos kortin saan kuivattaa. Sakkoja, sakkoja, isoja sakkoja, emme me annamme sakkoja, sakkoja, kaikille sakkoja, omasi tunoutamaan. Hei, jätkät, kuuluuks tää? Kuuletteko? Kyllä kuuluu. Aika kylmä täällä on. Joo. Ruvetaanko vaihtaa? Ihan kohta. Vaihetaan jo. Ihan kohta.